Sähköauto-uutisista terve. Tänään tulee vähän juttua Hyundain uudesta kompakti UV:sta, CUV:sta. Hyundailta tuli teaseri tällaisesta autosta. Katsotaan vähän mikä se on. Sen lisäksi EUlta on nyt tulossa myöskin tullit kiinalaisille autoille. Ja viimeiseksi Teslalla taas kvartaalialet päällä, koska tämä kakkoskvartaalin loppu on lähestymässä, niin perinteisesti Teslalla on aina alennusmyyntejä silloin ja niin on nytkin. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Mutta aloitetaan tällä autouutuudella, josta Hyundai on pistänyt vähän tämmöistä teaseriä eli kiusoittelumateriaalia pihalle. Tämä tulee siis ihan suoraan Hyundailta. Tämä on Hyundain lehdistötiedote, eli kyseessä ei ole mikään huhu, vaan ihan niin kuin siinä mielessä varma tieto, että tämmöinen on tulossa. Sieltä on tulossa uusi A-segmentin auto, kompakti EV Inster. Sitten on ensimmäisiä kuvia, jos on tämmöisiä tyypillisiä Hyundaille tyypillisiä pikselivaloja ja muuta. Sillä Insterillä tulee olemaan hyvä toimintamatka tämmöiseksi pikkuautoksi 355 kilometriä. Tämä on VLTP eikä esimerkiksi se Kiina-standardin mukainen toimintamatka. Virallinen julkaisu tapahtuu myöhemmin tässä kuussa tuolla Busanin autonäyttelyssä. Loppukuusta tänä vuonna, eli varmaan jossain tuossa juhannuksen jälkeen sitten. Busan on siis tuolla Etelä-Koreassa. Ja tämmöisiä kuvia tästä nyt sitten näkyy, että kauheasti tuosta ei vielä voi päätellä, mutta se mitä tässä kerrotaan on se, että se perustuu tähän vain Koreassa myynnissä olevaan malliin Kasperiin, ja josta mäkin on tehnyt täällä mun kanavalla joku tuossa talvella juttua, mutta tätä Kasperia nyt ei sitten tule muualle maailmaan, mutta tämä Inster tulee, ja tämä Inster tulee myöskin Eurooppaan ja myöskin Suomeen sitten myöhemmin. Inster tulee asettamaan uudet standardit toimintamatkalle ja teknologialle ja turvallisuudelle ja ominaisuuksille tämän lehdistötiedotteen mukaan siis tämmöisille pikkuautoille. Eli ehkä tällä hetkellä, mikä olisi kilpailija, niin jos koko luokkaa miettii sähköautoissa, mitä Suomestakin nyt saa, niin on sitten varmaan toi Dacia Spring. Että tämä on huomattavasti, ainakin jos se nyt on lähellä tämän Kasperin kokoa, niin huomattavasti pienempi kuin esimerkiksi Volvo EX30, joka on yksi pienimmistä tällä hetkellä. Tosiaan tuo 355 kilometriä toimintamatkaa on tämmöiselle pikkuselle autolle hyvä, ja tässä on nyt nämä ainoat kuvat, joita täältä on jaettu. Eli tämmöisiä lähikuvia takavaloista. Tästä nyt tulee Ioniq 5 hyvin paljon mieleen, ja no toi sitten ehkä muistuttaa siitä Kasperista mutta sitten toi LED-palkisto tuossa taas sitten Ioniq 5 tai Kona EVtä. Noin, sieltä näkyy jotain. Ja katsotaan, tuossa on toi Kasperi, eli tämä Kasper on erittäin pikkuinen auto, eli sen kokonaispituus on tuommoinen 3,6 metriä, akseliväli 2,4 metriä. Eli todella pienestä autosta puhutaan niin kuin puolisen metriä vielä lyhyempi kuin esimerkiksi EX30. Mutta sen verran tuolla nyt on sitten salapoliisit tehneet työtä, että mahdollisesti se tulisi olemaan sitten tämmöisen auton kuin Kia Ray EV:n moottorilla. Eli tämä päivitetty Kia Ray EV, joka on julkaistu viime syksynä, niin siinä on 64 kilowatin sähkömoottori, eli mahdollisesti käyttäisi sitten sitä. En tiedä, tuo 35 kilowattituntinen akku, että riittäisikö se. Voisi se ehkä tuollaisella pikkuautolla riittääkin siihen 355 kilometrin toimintamatkaa, mutta en tiedä. Pituudeltahan toi on täsmälleen sama kuin toi Kasper, että liekkö sitten sama, mutta vähän tilavampi versio tämä Kia Ray. En tiedä, mielenkiintoista odottaa tuota Busanin julkaisua sitten. Sitten seuraava EUlta on tulossa, niin kuin mä oon täällä vähän uumoillutkin ja huhuillut, että EUlta olisi tulossa tullit kiinalaisille autoille. Financial Timesin mukaan ne tullit tulee olemaan jopa 25%.
tämä tietysti verrattuna Jenkkeihin on hyvin pientä. Siellä Jenkeissähän nelinkertaistettiin ne tullit 100%, vähän yli 100%. Mutta nyt täällä sitten sanotaan, analyytikot arvioi ja heillä on joku sisäinen lähdekin täällä Financial Timesilla, että ne tullit tulee olemaan 10 ja 25% välillä. Ja että siitä todennäköisesti tulee sitten kiinalaisilta vastaisku, että en tiedä, voittaako tässä sodassa kukaan, ainakaan kuluttaja. Jenkeissä tosiaan kiinalaisille sähköautoille tuli 100% tullit, mutta tässä nyt sanotaan, että Brysselin odotetaan asettavan nämä merkittävästi Jenkkeen matalammat tullit, mutta kuitenkin kaikille kiinalaisille autovalmistajille, kuten BYDlle ja Geelylle, eli tulisiko koskemaan sitten myös Polestaria, kuin myös länsimaalaisille automerkeille, jotka tuottaa sähköautoja Kiinassa, kuten Teslalle. Eli voisi olla, että täällä olisi hyvinkin merkittäviä vaikutuksia sitten Euroopassa myytäviin Tesla-autoihin, että luultavasti niitä ei enää sitten kannattaisi tuommoisen mahdollisesti 25% tullin jälkeen laivata Kiinasta, vaan sitten kaikki tulisi tuolta Berliinin tehtaalta jatkossa Yt ja kolmoset, mutta nähtäväksi jää. Ja kiinalainen ministeri on tietenkin sanonut, että Kiina kyllä vastaa samalla mitalla ja napakasti näihin, että ei varmasti jää tähän tämä. BYD, Geely ja SAIC ja Tesla eivät ole vastanneet esimerkiksi Reutersin kommenttipyytöihin, mitä tähän tulee, mutta valtavat tullit siis tulossa. Mutta sitten vielä tähän viimeiseen aiheeseen tänä päivänä, eli ainahan tällainen kvartaalin loppu, kun lähenee, eli vuosineljänneksen loppu, kun lähenee, niin Teslalta nähdään alennusmyyntejä, niin myöskin tällä kertaa. Tuolla nyt on Jenkeissä ja muualla Euroopassa ja muualla maailmassa isompiakin alennuksia tai erityyppisiä insentiivejä, mitä on erittäin halpaa leasingia tai ilmaisia kilometrejä ja sitä sun tätä. Tesla ei ole nyt ainakaan toistaiseksi hintoja täällä Suomessa laskenut, mutta tämä on ihan hauska, koska eilen kun mä katsoin, niin sai 10 000 kilometriä ilmaisia supercharging kilometriä. Nyt se on näköjään nostettu 20 000 kilometriä. Jos tilaa ja vastaanottaa sen auton tämän vuosineljänneksen, eli tämän kuukauden aikana, pari viikkoa aikaa siis vastaanottaa auto. Korkotarjouksia eilen ei ainakaan ollut, eli tässä takavetoversiossa 5,42, long range takaversiossa todellinen vuosikorko, missä se on 5,39, mutta sitten tuossa nelivetomalleissa oli eilen ainakin ihan hyvät korkotarjoukset, 2,28 todellinen vuosikorko tuossa nelivetoisessa long rangeissa ja perfissä sitten 2,25. Ja tämä 20 000 kilometrin ilmainen supercharging koski myös muita Tesla-malleja, ei pelkästään Ytä. Katsotaan, mikä on tilanne kolmosen kohdalla, onko hinnat laskenut. Tällä kertaa mä en ole etukäteen näitä katsonut, kun mä oon jo menettänyt toivoni, että hinnan alennuksia nähdään, eikä niitä ole nytkään nähty. Siellä on tuo 20 000 ilmasta kilometriä. Katsotaan sitten varastoautot. Tuolla on ihmeellinen toi postinumero. Eipä ole mitään alennuksia varastoautoissakaan, ainakaan kolmosen osalta. Entäs Y? Ei alennuksia, mutta 20 000 ilmasta supercharging kilometriä. Tällainen uutislähetys tällä kertaa. Tällä päivällä tulee vielä simulaattoriajelua tuolla Ahveniston radalla, koska huomenna mä oon menossa oikealle Ahveniston radalle ajamaan, niin täytyy harjoitella. Nähdään simu-videolla tai seuraavalla uutisvideolla tai jollain muulla videolla. Moikka!